Pimeä kevyllä tuolla Alakerrassa vähän levyä ja leivon naisia. Seuraava kappale kertoo naisesta. Hank aloittaa puheenjohtaja. Song for you. Me ei tiedetä ESPn settilistaa, niin me ei uskalleta soittaa mitään kovereita. Pakko vetää vaan omiin. Tee kiitos vielä oikein paljon. Ja jaksoitte meitäkin kannustaa. Nyt on kädet lämpöisenä, eikö vaan? Helvetin hyvä.
Jamppa.